Ja täällä on LPS Soffu TV ja tänään mä näytän miten voi tehdä Petrol-kaulahuivin ja ehkäpä kaulakorun. Mut aloitetaan. Eli eka sä tarvit siihen tällaisia kuminauhoja. Sitten sä tarvit tällaisen koukun. Sitten tällaisen muotin. Ja sä aloitat tän tälleen. Sulla on tää muotti. Niin laitat tän kuminauhan tälleen X-muotoisesti. Näin. Sitten sä otat siihen kuminauhan päälle. Siihen samaan. Mun teet laittaa sitä X-asti. Ja sitten sä voit laittaa siihen ja toiseen. Ja sitä kannattaa aina painaa alaspäin. Ja näin. Tällä tavalla. Elikkä siis näin. Laitat tälleen X-muotoisesti sen siis tonne. Sitten sen jälkeen sä otat täältä tän alimmaisen. Ja nostat sen tähän päälle niin kuin näin. Ja painat alaspäin. Sitten sä laitat siihen uuden. Näin. Ja otat täältä alhaalta. Näin. Ja aina kannattaa painaa. Ja näin jatkaa siihen asti kun teet näin. Eli kun sä oot tehnyt sitä jonkin matkaa, niin sitten kannattaa aina vetää täältä näin. Ja sitten se muodostuu siitä. Näin. Ja sitten kun sulla oot tehnyt tälle, ja sit sä tiedät, minkä värisen sun pitää laittaa. Että jos haluat tehdä siinä tietyssä järjestyksessä, niin sä näet tossa, mikä tossa on. Eli mun pitäisi laittaa tavallaan pinkki tähän näin. Näin. Noin, eikä nyt kun mä oon tehnyt tätä tarpeeksi, niin mä otan tällaisen koukun. Tällaisen pienen koukun. Ja sit sen jälkeen mä laitan sen tälleen tähän kaulahuiviin. Elikkä mä laitan sen näihin viimeisiin. Tälleen. Näin. Ja mä irrotan sen tästä. Näin ja laitan sen kiinni. Kas näin. Ja tässä oli tää video ja seuraavaksi mennään siihen kaulakoruun. Elikkä tähän seuraavaan juttuun tarvit rautalankaa ja tällaisia helmiä. Ja sä voit ottaa isompiakin helmiä, jos sä haluat, mutta mä nyt halusin tehdä noista pienemmistä. Ja sä voit käyttää tähän kuminauhaakin, jos sä haluat. Mutta mä ajattelin tähän rautalangasta, kun mä en ole aikaisemmin tehnyt, kun aikaisemmin mä oon tehnyt kuminauhasta. Esimerkiksi tän. Tällaiseen oon tehnyt kuminauhasta siis ja niin. Mutta aloitetaan. Ekaksi leikkaa siis rautalangasta sopivan mittainen pala. Seuraavaksi mun pitää pujottaa ne helmet tosta rautalangasta läpi. Elikkä ei kun vaan pujottamaan niitä. Esimerkiksi tuosta tuo. Näin. Tästä näin vaan pujotat niitä sinne sisään. Sitten sä voit ottaa jonkun sun petsin ja katsoo, että onko se sopiva sille. Tähän voisi kyllä vähän lisätä helmiä, se näkee tosta jo. Sen jälkeen kun sä oot laittanut ne tähän, niin sä voit vaan pyörittää tätä sen verran tiukalle kun sä haluat. Sen jälkeen sä leikkaat vaan nämä ylimääräiset pätkät täältä pois. Ja kun tämähän ei mene tästä tälleen näin, niin silloinhan sun pitää avata siis tää lukko. Elikkä siis kas näin. Ja tässä on nyt tää. Elikkä siis se on tollanen. Tai tollanen tuon yllä. Ja sen saa sit ihan avaamalla pois. Se on ehkä vähän hankala, mutta kyllä se toimii. Ja sen voi tehdä kuminauhallakin, mutta sit se vaan pitää solmia. Mutta ei tässä muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Joten se olisi moikka!